Hirsikehikkoa kasatessa kannattaa myös tiedostaa, että kyse on luonnonmateriaalista. Ja vaikka ne katsotaan tehtaalla suoriksi, niin ne voi paketissakin jopa hieman muuttaa muotoaan, jolloin joudutaan ehkä hieman vääntämään hirttä samalla kun lyödään se paikalle. Sitä ei kannata olla huolissaan, se menee sinne ihan nätisti joka tapauksessa. Jos nyt sattuu tulemaan niin kiero hirsi, niin sitten totta kai yhteys heti tehtaaseen, niin vaihdetaan tuota. Mikäli hirsikehikkoa kasatessa jää pieniä rakoja hirsien väliin, sitä ei kannata olla niin huolissaan. Se kyllä painuu ensimmäisen vuoden aikana kasaan. Sen vuoksi kierretangot voivat tulla vähän enemmän esille. Niitä voi sitten säädellä vuoden ajan mukaan. Kun syksy tulee ja kosteat kelit alkavat, niin kannattaa pitää huoli myös siitä, että kierretanko ei ole vedetty ihan kireäksi, jolloin ei satu sitten alimmaisten hirsien halkeamiseen.